Menikö niin kuin suunnittelit tai kuvittelit? Aika lailla joo. Joo. Hauska pikkukoirahan se on. Oikein mukava oloinen. Laukausvarma. Sympaattinen koira. Laukausvarma. Sitten luokse päästävyydessä on hyvä. Tätä luokse päästä vaamoin ja se on joka kohdassa sitä täällä. Samalla lailla ottaa vastaan. Kovuus. Eli tämä muisti, miten se muistaa nämä ikävät asiat, rätit, tynnyrit, sun muut. Ja harjoittelee, saatiinkin tuossa vähän haksautettu. Ja se rätti ei ollutkaan sille kova juttu ollenkaan, mutta sitten taas tynnyri olikin, niin kyllähän se niin kertoo jo siinä sen, että hieman pehmeähän se on. Jotkut asiat on vaan helpompia tuntuisi. Eli +1. Temperamentti, miten se huomaa, näkee asioita. Suunta ja oikea-aikaisuushan siinä on se, mitä katsellaan. Niin kyllä se ihan puhtaasti toi vilkas on toi +3. Niin kyllä se kaiken huomaa ja semmoinen kauhean niin kuin reipas olemus sillä yleensäkin on täällä. Osaa ottaa elämän rennostikin. Hermot, ei niissä ole mitään vikaa. Se on toi +1, hieman rauhaton, vähän sinne kuormaa tulee, mutta kyllä ne kariseekin sieltä pois, ei siinä ole mitään. Taisteluhalu, leuko- ja lihasten käyttö. Kyllä sen opettamalla olisi saanut sinne. Sitten on taistella jostakin johonkin ja voittaakseen pelkonsa. Ja jostakin johonkin niin on se pimeä ja voittaakseen pelkonsa on tuossa kelkalla. Siinähän me pienen verran nähtiinkin sitä taisteluhalua, että siinä se vähän halusikin taistella sitä pelkonsa vastaan. Niin tuohon pieneen nyt tänään sitten jää se puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa. No mitään paniikkiä sille ei tule, eikä mitään pakoreaktio sille, että kyllä se nyt katselee, että mitäs täällä tapahtuu. Pikkasen huolestui sentään. Katsotaan, että se on pieni. Tuo terävyys on sama juttu. Ei siinäkään mitään suurempaa paniikkia. No siinä se alkoi vähän peruuttelemaan sinne puskaan, että sitten oli niinku pakko lopettaa se. Et ennen kuin se on niin pitkällä sinne, kun se vaan pääsee. Et ei ole mitään järkeä jatkaa siitä. Se on pieni ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua. Sitten on toimintakyky seuraavaksi. Kelkka ja pimeän on erikoiskokeet. Pikkasen siellä käänsiks mä sut tossa? No kuitenkin tuossa pimeässä jouduttiin ihan pikkasen antaa apuja. Se on niin pientä se apu, mitä siinä annetaan. Vähän liikuta ja muuta. Että kyllä se ihan tuonne kohtuulliseen riittää. Sen verran vähiä ne avut. Ja se, miten se muuten selvitetään radan, niin eihän sillä ollut mitään semmoisia hätäpäivääkään täällä. Ihan reippaastihan se sitten meni. Ja se on +1. Sitten tuli plussia 150 ja tuosta taistelusta otetaan tuo 10 pois ja 140 jää kotiin viettäväksi vielä. Tämäkin on hyväksytty sitten. Semmoinen koira sinulla oli. Tänään. Tää on vähän pakko sanoa, että nyt tänään, koska täällä on niin hirveän kuuma päivä, niin ei tiedä mitä ne olisi sitten, kelles nämä annetaan.